Hei, tiesitkö, että tekoälyn avulla voit puolittaa ajan, jonka käytät somepostauksiin? Usein ongelma ei ole tekoäly, vaan se, mitä siltä kysyt, eli promptit. Annan sinulle nyt 3 valmista promptia, joilla pääset heti alkuun. 1. Kirjoita houkutteleva somepostaus tästä ideasta. Lisää oma aihe. 2. Tee 5 erilaista versiota tästä postauksesta eri tyyleillä. Inspiroiva, humoristinen, asiantunteva. 3. Laadi 7 päivän sisältökalenteri Facebookiin ja Instagramiin aiheesta. Oma aihe. Näillä säästät helposti tunteja joka viikko, koska tekoäly antaa suoraan muokattavat tekstit ilman tyhjää ruutua. Jos haluat lisää vastaavia valmiita prompteja, olen koonnut niitä yhteen paikkaan. Parhaat promptit-opas sisältää 100 huolella testattua promptia sisällöntuotantoon, myyntiin, videoihin ja brändiin. Normaalisti hinta on 97 €, mutta nyt saat sen 49 € koodilla FPR50. Linkki löytyy kuvauksesta. Käy lataamassa omasi.